No niin, juu, iltapäivää teille kaikille. Minä olen siis Jonas Long, olen kansliapäällikkönä Svenska Litteratursällskapet i Finlandissa. Lyhemmin SLS, pari sanaa siitä, mitä me teemme ja ketä me olemme. Olemme 1885 perustettu tieteellinen seura, jonka tarkoituksena on säilyttää, tutkia ja levittää tietoa Suomen ruotsalaisesta kulttuurista. Meillä on laaja arkistotoimintaa. Meillä on noin 100 hengen henkilökuntaa, josta noin 30 työskentelee arkistossa. Meillä on laaja arkistotoimintaa, jossa olemme lahjoituksin keränneet arkistomateriaalia sekä historiallisilta henkilöiltä, kirjailijoilta, että myös perinnetietoutta, tavallisen kansanelämästä. Meillä on aktiivista keruutoimintaa, dokumentoimme koko ajan myös Suomen tämän päivän ruotsinkielistä kulttuuria. Että olemme yksi suurimmista yksityisarkistoista kyllä. Minä itse kansliapäällikkönä, minulla on lakimiestaustalla, lakimieskoulutukselta ja vastaan seuraamme juridisista kysymyksistä ja toimia muun muassa muistiorganisaatioiden yhteisessä juridisessa verkostossa, KAM juridikkaverkostossa seuramme edustajana. Ja olen nyt viimeiset puoli vuotta ollut aika paljonkin tekemisissä just tämän tietosuoja-asetuksen kanssa, josta minä ikään kuin vastaan siitä, että miten se pannaan toimeen meillä ja myöskin tähän lobbaukseen, josta tässä oli aikaisemmin puhetta ja josta olemme kuulleet tänään. Ja nyt, mutta tänään en aio pelkästään tai en oikeastaan nyt puhua SLS:stä vai yleisemminkin yksityisarkistotoiminnasta ja miten tämä tietosuoja-asetus vaikuttaa yksityisarkistotoimintaan. No, silloin meidän pitää tietysti avata kysymystä, että mikä on yksityisarkistotoimintaa. Tämä käsitehän on vähän sikäli vaikea, että yksityisarkisto voi tarkoittaa kahta eri asiaa. Se voi tarkoittaa sekä yksityistä organisaatioa, jonka tehtävänä on asiakirjatiedon säilyttäminen ja käytössä pitäminen, kuten esimerkiksi SLS, Suomalaisen kirjallisuuden seura, ELKA ja niin edelleen, eli yksityisiä organisaatioita, jotka säilyttävät asiakirjatietoja. Ja tyypillisesti nämä mallin yksi yksityisarkistot säilyttävät aika useastikin sitten yksityisarkistoja, eli yksityisen yhteisön tai henkilön synnyttämää arkistomateriaalia. Mutta tällaista yksityismateriaalia on myös esimerkiksi kansallisarkistossakin paljon ja muissakin valtion ja kunnallisissa arkistossa löytyy paljonkin tämän tyyppistä materiaalia. Minä aion nyt lähinnä käsitellä tätä ensimmäistä vaihtoehtoa, eli just se, että se on yksityinen organisaatio, joka ylläpitää arkistotoimintaa. Tässä tulee aika paljon toistoa siitä, mitä olemme aikaisemmin tänään kuulleet, mutta toistohan on opintojen äiti, että se varmaan ei ole niin hirveän vaarallista. Ajattelen kuitenkin aloittaa siitä henkilötiedon käsitteestä. Sehän on erittäin laaja. Se on kaikkea, joka on tiedot, jotka liittyy tunnistettuun tai tunnistettavissa olevaan luonnolliseen henkilöön. Ja sitten, kuten Tomi Rasimus tässä aikaisemmin totesi, niin kuolleita henkilöitä asetusta ei sovelleta kuolleisiin henkilöihin. Tässä tulee tietysti yksi ensimmäinen kysymys, ja missä määrin yksityinen arkistotoiminta on velvollinen selvittämään, että onko joku kuollut vai ei. Eli se, että se henkilötiedot, jotka käsitellään, on. Ja tässähän mainittiin, että toivottavasti tämä European Code of Conduct esittämä malli, että ei olisi lähtökohtaisesti velvoitetta tätä selvittämään, tulisi voimaan. Mutta ennen kuin sellaista käytännössä sääntöä on olemassa, niin lähtökohta tulee kuitenkin olla se, että oletus on se, että henkilö on elossa, ellei voi niin kuin ajallisesti arvioida, että hän on kuollut. Tämä olisi tällainen varovaisuusperiaate. Mä en ainakaan meidän organisaatiossa menisi suosittelemaan, että me lähdetään siitä, että
joku on kuollut, ellei me sitä tiedetä. Tämähän on, jos me mietitään meidän toimintaa ja muidenkin yksityisarkistojen toimintaa, onhan tämä on aika helppoa tietysti, jos me puhutaan julkisuuden henkilöstä, tunnetusta kirjailijoista. Sehän on, sen me voidaan lukea jopa lehdestäkin, milloin ne ovat kuolleet, tai se löytyy tietokannasta, se löytyy netistä. Mutta jos me puhutaan tavalliseen kansaan kuuluvasta henkilöstä, jolla on tavallinen nimi Matti Virtanen, kirvesmies Matti Virtanen, niin mistä me tiedämme, onko hän enää elossa vai ei? Tämä on se suuri kysymys. Tämä on SKS-arkistojohtaja Outo Hypaniitti, joka toi tämän mulle ensimmäisen kerran esille. Tämä on kyllä vaikea kysymys. Miten sitä voitaisiin ratkaista? Ja siinä tarvitaan kyllä tämä jonkinlainen käänteinen todistusvelvollisuus siitä, että ei sitä aina kaikissa yhteydessä tarvitsisi selvittää. Sitten kysymys henkilötiedoista. Jos me vietään arkistojen puolelle, minkälaisia aineistoja meillä on, niin tyypillisesti asiakirjoja, valokuvia, äänitteitä, kuvatallenteita. Siinä on aika kattavasti ehkä ne arkistoaineistot käsitelty. Ne ovat ja voivat kaikki olla henkilötietoja. Ja tässähän tulee just ne ongelmat myös kuolleiden henkilön osalta tai muutenkin identifioinnin osalta, että esimerkiksi valokuva ja äänite, sehän voi olla sikäli anonyymi se henkilö siinä kuvassa, mutta hän ei ole anonyymisoitu, hän on tunnistettavissa siitä. Sama koskee äänitteitä. Asiakirjat ovat ehkä hieman helpompia, siellä lukee sen nimi ja sillä voidaan ikään kuin löytää se henkilö, jossa haluamme selvittää, onko hän on kuollut, onko meillä häneltä suostumusta tai vastaavaa. Sitten käsite. Sekin on, kuten näkyy, erittäin laajaa. Se on, käytännössä voidaan sanoa, että kaikki mitä yksityisarkistot tai arkistot tekevät, se on aina henkilötietojen käsittelyä käytännössä. Jos siellä on vain elävä henkilö mukana, niin se on kyllä se joku näistä listauksessa olevista. Yksi asia, joka liittyy siihen, johon mä palaan vähän myöhemmin, on kysymys siitä, että nyt me ollaan puhuttu aika paljon siitä, että mitä arkistot tai toimijat itse voivat käsitellä itse sitä materiaalia, mutta se, kuinka paljon tai miten sitä voidaan luovuttaa asiakkaille, ulkopuolisille. Arja Kuulalli jonkin verran käsitteli sitä, Tomi Rasimus käsitteli sitä viranomaisarkistojen osalta, mutta jos me puhutaan yksityisestä materiaalista, missä, kenelle ja miten me voidaan sitä luovuttaa. Se on kysymys, josta en ole löytänyt oikeastaan hyvää vastausta. Sitä voidaan tietysti lähestyä siitä, että kun me puhutaan, tietosuoja-asetus puhuu tietysti, että se mitä voidaan, yksi oikeutettu käsittelyperustelu on tällainen tieteellinen tai historiallinen tutkimus. Se on ehkä aika hyvä lähtökohta, että tieteellisille tutkijoille voidaan luovuttaa materiaalia. No historia, ja sitten tulee tämä käsitepari, että siellä on erityisesti tieteellinen, erityisesti historiallinen tutkimus. Ja tätä olen ymmärtänyt, ja olen myös itsekin sitä mieltä, että historiallinen tutkimus ikään kuin tässä parina tieteelliselle tutkimukselle tarkoittaa sitä, että siihen sisältyy myös muuta kuin tiukasti tieteellisesti tarkoitettua historiallista tutkimusta, esimerkiksi sukututkimusta tai paikallishistorian enemmän, sanotaanko, amatööritutkimusta kuuluneet ryhmään. Sitten toinen, sanotaanko oikeutettu, jos luemme asetusta, toinen oikeutettu käsittelytarkoitus on tämä 85 artiklassa mainitut painovapauteen liittyvät tarkoitukset. Eli siellä on journalistiset tarkoitukset, kirjallinen ja taiteelliset tarkoitukset ja akateeminen julkaisu. Eli henkilö, jolla on tavoitteena tehdä jonkinlainen julkaisu, jossa on journalistisia tai kirjallisia, taiteellisia tai akateemisia perusteita, niin mun ymmärtääkseni näille voitaisiin luottaa. Mutta sitten tulee kaksi muuta ryhmää, jotka ovat vähän huomattavasti epäselvempiä. Muuten vain kiinnostuneet kansalaiset. SLS, kuten moni muu yksityisarkisto, saa valtionapua
Ja yksi valtion oston perusteena on se, että arkistot ovat avoimia periaatteessa kaikille. Mikä on se käsittelyperustelu, jolla yksityiselle henkilölle voidaan antaa henkilötietoa tästä arkistosta? Tämähän minulla ei ole hyvää vastausta. Viimeinen kysymys ja käyttöalue, joka voi tulla vastaan, tuleekin välillä vastaan, liittyy erityisesti valokuviin tai äänitteisiin, kuvatallenteisiin ehkä. Kaupallinen käyttö. Siinä olisin tietysti aika varovainen, että voidaanko materiaalia, jossa on henkilötietoja, luovuttaa kaupalliseen käyttöön, jossa on eläviä henkilöä vielä. Mutta tämä on kysymys, josta en ole suoraan löytänyt mitään tulkintalähdettä, että missä se raja menee, että voidaanko me luovuttaa näille asiakkaille sillä ehdolla, että ne jotenkin antavat vastuuvapautuksen tai vastaavaa. Ja tässä tulee niin kuin sitten tähän käytännön järjestelyyn. Miten tämä käytännössä tehdään arkistossa? Et nyt meillä tällä hetkelläkin on tällainen asiakkuuslomake, eli siinä tilanteessa, kun tilataan jotain materiaalia meille, niin sitoudutaan noudattamaan lainsäädäntöä ja meidän sääntöjä ja niin poispäin. Niin se, mitä me harkitsemme, on se, että pitääkö meidän nyt lisätä siihen lomakkeeseen. Siellä on nyt jossain muodossa kyllä se käyttötarkoitus mainittu, mutta pitäisikö siellä olla niin kuin vaihtoehtoina, että mikä se käyttötarkoitus on, joka olisi tämän nyt mun mainitseman listaukseni mukainen. Että se on asia, jota harkitsemme. Mietimme. Käsittelyperusteista. Näistä on puhuttu jo aikaisemmin tänään ja me kuulimmekin niin Maapulan hyvän viestin siitä, että lainsäädäntökin ainakin osittain paikkaa nämä tähän liittyvät ongelmat. Suostumushan on se ensisijainen, tai ensisijainen tämän 6 artiklan mukaan ensisijainen käsittelyperuste. Ja sehän on sinänsä periaatteessa erittäin hyvä, ja aina kun on mahdollista, kannattaa tietysti pyytää suostumusta. Siinähän on parikin tai montakin ongelmaa. Ensinnäkin se kysymys, että se lähtee tästä erityisestä tarkoituksesta, miten paljon sitä suostumuksen perusteella saa sitten jatkokäyttää, tai miten avonaiseksi tällaisen suostumuksen voi kirjoittaa. Voiko arkistolahjoittaja tai suostumuksen antaja antaa yleisluontoisen suostumuksen, missä se raja menee. Siinä toivottavasti tämä BP29 ainakin jossain muodossa antaisi osviittaa siitä, että mitä me voidaan tehdä. Tietysti arkistojen intressissä olisi, että se suostumus olisi mahdollisimman laaja. Toinen ongelma on se, että suostumus, artikla 8 mukaan suostumus on aina peruttavissa. Tämä ei oikein sovi arkistotoiminnan luonteeseen, jossa idea on, että nämä asiakirjat tai materiaali säilytetään pitkäaikaisesti tai käytännössä jo pitkäaikaisesti, niin tämä ei ole yhteen sopiva. Se toinen ja se kolmas erittäin iso käytännön ongelmahan on se, että kaikki yksityisarkistot, ja otetaan nyt meidät esimerkkinä, niin me olemme keränneet arkistomateriaalia nyt 130 vuotta. Siinä on tuhansien ja tuhansien ihmisten materiaalia. Me ei voida saada suostumusta näiltä kantilta. Jo siinä vaiheessa, kun me otetaan vastaan yhden henkilön yksityisarkisto, jossa on hänen kirjeenvaihtonsa ja päiväkirjansa, niin siellä voi olla jo satoja henkilötietoja siinä yhdessä henkilöarkistossa. Suostumuksen ikään kuin kerääminen jälkikäteen on käytännössä täysin mahdotonta. Sen takia hän on just tämä käsittely yleisen etua koskevan tehtävän suorittamiseksi on se tavallaan kyllä pelastusrengas, johon mekin toivomme, että se koskisi myös yksityisarkistoa ja että me saamme sen tyyppistä lainsäädäntöä. Ja nythän me kuulimme tänään Immo Akkolalta, että tällainen pykäläehdotus on nyt tulossa.
se ehdotus on mun mielestä aika hyvä, mutta sitä voidaan keskustella, että miten se luetaan. Siinähän sanotaan, että henkilötietojen käsittelyarkistointitarkoituksessa on tarpeen ja oikeussuhtaista sillä tavoiteltuun yleisen edun mukaiseen tavoitteeseen. Eli se yleinen etu, sen pitää olla sidoksissa jonkinlaiseen yleisen edun tavoitteeseen. No, kuka määrittelee sen tavoitteen sitten? Tämähän on aika helppoa, jos me puhutaan julkisista toimijoista, jossa joko niillä on suoraan se lainsäädännössä kuin kansallisarkistolla tai muilla hieman epäsuorasti me voidaan lukea rivien välistä. Meillä on esimerkiksi kansallisgalleria KAVI tai kansalliskirjasto, jossa ehkä arkistoa siitä ei ole suoraan lausuttu, mutta siellä on selkeästi kumminkin lainsäädännön tasolla oleva yleinen etu, joka on määriteltävissä. Mutta miten on esimerkiksi yksityiset arkistot? Ja sama koskee myös museoita. Meillähän ei ole tässä maassa juridista määritelmää siitä, että mikä on sellainen yksityinen arkio, jolla on yksityinen edunmukainen tavoite, tai mikä se tavoite. Meillä on vain lainsäädäntö siitä, että annetaan valtionapua eräille yksityisarkistoille. Voidaan tietysti tulkita, että ne, jotka saavat valtionapua sen lain mukaan, toimivat yleisen edun mukaisesti. Mutta se on tietysti vähän ongelmallista, koska se lainsäädäntö tai se valtionapulainsäädäntö ei velvoita valtiota antamaan valtionapua, vaan sen riippuu myös valtion kassatilanteesta ja tämän tyyppisistä. Että se on kytketty valtion budjettiin tähän, tämä yleinen etu, niin on aika ongelma, periaatteellisesti aika ongelmallinen tilante. Sama koskee museoita. Museoilla on eräin edellytyksin oikeus saada valtionapua, ja silloin ehkä voidaan tulkita, että ne ovat, niin niillä on yleisen edun mukaisia tavoitteita. Sitten meillä on suuri joukko muita arkistoja, jotka tekevät hyvää työtä, mutta jotka jäävät tämän ulkopuolelle. Tämä nyt ehdotettu laki tai lakipykälä niin vaatii vielä hieman keskustelua ehkä kyllä. No, oli miten oli, ja me puhutaan näistä muista, niin niistä, jotka eivät mahdu tämän E-pykälän nyt mahdollisesti tulevaan lakipykälän, on tämä F-kohta, tämä oikeutetut edut ja niiden toteuttaminen, eli tämä intressivertailu, se on tietysti yksi mahdollisuus. Mutta siinä on se intressivertailun tekeminen voi olla aika vaikeaa, ja se voi johtaa tilanteisiin, jotka tekevät arkistotoiminnan joltain osin mahdottomaksi. Sitten meillä on tämä seuraava kysymys, jotka ennen kutsuttiin arkaluonteiseksi tiedoksi, eli nämä erityisiä henkilötietoryhmiä koskeva käsittely, jotka ovat lähtökohtaisesti kielletty, ellei ole erityisiä perusteita. Tässä meillä on tämä lista, rotu, etninen alkuperä, poliittinen mielipide, uskollinen tai filosofinen vakaumus, tämä on uusi tämä filosofinen, ammattiliiton jäsenyys, ja sitten meillä geneettinen ja biometristen tietojen käsittely. Sekä terveyttä koskevat tiedot, ja sitten seksuaalinen käyttäytyminenkin ja suuntautuminen. Tässä on hyvä muistaa, että tässä on tapahtunut muutos. Tässä on poistettu nämä sosiaalitoimenpiteet, ne, jotka kuuluvat sosiaalitoimenpiteiden asiakasryhmään, ovat nykyisen lainsäädännön mukaan arkaluontoisia tietoja. Tämä ei ole enää arkaluontoinen tieto. Se on aika dramaattinen muutos oikeastaan. Ja tämä voi koskea myös yksityisarkistoja. Tiedän, että meidän arkistoissa on tämän tyyppisiä tietoja. On niitä muissakin arkistoissa. Se, joka taas on lisätty, geneettiset tiedot. Voisi tietysti luulla, että geneettiset tiedot ja yksityisarkistot, jotka keräävät kulttuuriperintömateriaalia, että näillä ei ole. Tämä koskisi enemmän terveydenhoidon arkistoja ja tämän tyyppisiä, mutta voin tässä kertoa, että myös meidän arkistoon on amerikkalainen tutkija ollut yhteydessä ja pyytänyt saada käyttöönsä erään kirjailijan kirjeenvaihtoa, jotta hän voisi postimerkin takapuolelta yrittää ottaa DNAta. Ja tätä on tehty näköjään USA:ssa jonkin verran. Me emme ole tähän suostuneet
synnyttänyt, mutta kyllä nämäkin asiat voivat tulla esille, koska me puhutaan historiallisesta materiaalista, jossa voi olla DNA-lerimoissa. Sitten on tämä biometriset tiedot, jotka on tiedot, jolla voidaan identifioida erilaisia mittausmenetelmillä kuvista tai vastaavista henkilöä. No, tällä hetkellä biometrinen tieto, perinteinen passikuvahan on biometrinen tieto, mutta tekninen kehitys on aika nopea tällä puolella. Se voi johtaa siihen, että ei välttämättä ole niin hirveän monta vuotta, niin kaikki henkilöä koskevat valokuvat voidaan myös tulkita biometriseksi tiedoksi. Ja sitten meillä on iso ongelma, koska valokuvathan on yksityisten arkistojen suurimpia ikään kuin materiaaliryhmiä. No tässähän, kuten sanottu, tämä oli kielletty, ellei ole näitä erityisiä perusteita. No tässä olen taas suostumus, mutta siihen liittyy kaikki ne ongelmat, johonka jo viittasin. No sitten on toinen vaihtoehto, on se, että meillä on tämä yleisen edun mukainen arkistointitarkastus, tai myös historiallinen tai tieteellinen tutkimustarkoitus. Mutta tämä edellyttää kyllä taas lainsäädäntöä. Se edellyttää mun mielestä myös nimenomaista lainsäädäntöä näiden tietojen osalta. Eli se, että meillä on, vaikka me nyt saataisiin lakiehdotuksen tällaista yleistä käsittelyperusteita arkistotoiminnalle ja yksityisarkistotoiminnalle, niin. Mun mielestä se ei oikein riitä välttämättä siihen, että me voitaisiin myös käsitellä näitä erityisiä henkilötietoryhmiä sinänsä. Koska tässähän asetetaan näitä lisävaatimuksia, mitä siihen sääntelyyn ja siihen käsittelyyn pitäisi sisältyä. Että siellähän on ikään kuin ankaroitettu sitä käsittelyä. Ja sehän on erityisesti yksityisarkistotoiminnassa aika iso ongelma, koska jos me mietitään tätä materiaalipoliittisista mielipiteistä, yksityisarkistojen joukossa on puoluearkistoja. Tämä uskonnollinen ja filosofinen vakaumus on tieto, joka ilmenee aika paljonkin aika monesta materiaalista, ammattiliiton jäsenyyskin. Meillä on ammattiliittojen arkistoja, kansanarkistotyövän arkistoja, toimihenkilöarkistoissa on tämän tyyppisiä tietoja. Terveyttä koskevia tietoja löytyy varmaan erittäin monista arkistoista, koska nämä on yksityisyyteen liittyviä. Myös tämä seksuaalinen käyttäytyminen ja suuntautuminen. Ja tämä ongelmahan on tässä, että arkistot, eräissä näistä tietoista, nämä terveys- ja seksuaalinen käyttö, eihän me olla niitä luetteloita ja varustettu viitotiedoita, näin on, mutta nehän on siinä joukossa. Ja koska näitä pitää käsitellä ikään kuin suuremmalla varovaisuudella, niin tässä on ongelma. Sitten se kolmas asia, kokonaisuus, joka liittyy myös arkistotoimintaan ja yksityisarkistotoimintaan, on tämä se, että rekisteröidylle tämän asetuksen mukaan on erinäisiä, aika paljon erinäisiä oikeuksia. Ja sehän on periaatteessa hyvä asia, mutta aika moni näistä oikeuksista on ongelmallisia arkistotoiminnan kannalta. No, 15 artikla ehkä ei nyt niin, se, että on oikeus saada päässyt tietoihin, mitä minusta löytyy arkistoista, niin siltä osin, kun arkistot ovat järjestetty, niin sehän ei välttämättä ole. Mutta sitten tullaan tähän tietojen oikaisemiseen ja poistamiseen ja käsittelyn rajoittamiseen, koska jos me ajatellaan, että tämän arkistotoiminnan ideanahan on tällaisen historian tallentaminen, niin ei sitä historiaa voida siivota. Se, että poistettaisiin jotain tietoa siitä, että minä olen ollut mukana jossain nuoruudessani jossain yhteydessä, josta en haluaisi välttämättä tänä päivänä kertoa, niin sehän on myös historian väärentämistä, sama se käsittelyn rajoittaminen. Myös tietojen oikaiseminen voi olla ongelmallista, koska myös väärä tieto jonkun esittämänä voi olla historiallisesti erittäin merkittävä, jos se on vaikuttanut tapahtumien kulkuun silloin aikoinaan. Et se,
se, että se on kans tää, että tätä historiaa ei oikein voi siivota jälkeen. Tätä on huomioitu kyllä tässä asetuksessa. Eli voidaan säätää poikkeuksia kansallisessa lainsäädännössä, jos meillä on tällainen yleisen edun mukainen arkistointitarkoitus. Eli tässä tarvittaisiin kyllä myös lisäpykälä tai pykäliä siitä, että missä määrin arkistotoiminnassa, yksityisarkistotoiminnassa tai yleisemminkin arkistotoiminnassa voidaan poiketa näistä, jos sillä perusteella, että olemme tallentamassa historiallista tietoa, jota ei voi poistaa. Ja tämähän koskee nyt kaikkia näitä, paitsi tämä 17 artikla, jossa ei tarvita edes lainsäädäntöä, niin koska se on jo suoraan tässä asetuksessa huomioitu, eli tämä oikeus tulla unohdetuksi, niin se hoituneen sillä jo, että me saamme tällaisen käsittelyperusteen, jossa on määritelty tämä yleinen mukainen arkistointitarkoitus selkeällä tavalla. Eli se 17 pykälä on ehkä se tämän hetken tietämyksen mukaan se, joka ei ole ongelma, jos tämä nyt ehdotettu pykälä tulee voimaan. Tässä on erinäisiä kysymyksiä, jotka liittyy tähän ongelmakokonaisuuteen. Ja mä palaan ehkä vielä tähän kysymykseen siitä, että mitä tietoja asiakkaille tai miten arkistot voivat levittää tätä tietoutta, mitä heillä on. Meillähän on, kuten sanoin, ihan kuin tilaus valtiovallan suunnalta ja myös yleisön suunnalta siitä, että materiaalia pitäisi saada avattua nettiin. Saada kuvia nettiin, saada asiakirjamateriaalia nettiin ja tämän tyyppistä. Tätähän on tehty nyt aika paljon viime aikoina. Helsingin kaupungin museo on julkaistut Helsingin kaupungin koko kuva-arkistonsa, helsinkikuvia.fi. Tämä puolustusministeri on julkaissut nämä SA-kuvat. Ja tämähän on tietysti erittäin hyvä asia. Mutta onko tämä asetuksen mukaista? Se on toinen kysymys. Mä otan pari esimerkkiä tässä. Nämä on kuvat on tästä helsinkikuvia.fi. Tässä on perhe vierelemässä isoisän luona jouluna sairaalassa. Tämä on ilmeisen arkaluontoinen tämä kuva. Se löytyy nyt netistä. Kuka tahansa voi sen katsoa. Siellä on valokuva. Täällä voidaan identifioida. Nämä ovat romaaneja, eli tässä on etninen ryhmä. Tässä on myös terveydentila. Ollaan sairaalassa. Täällä on potilas. Onko tämä laillista vai ei? Jos me luemme tämän asetuksen. Se on kysymysmerkki. Toinen vähän helpompi kysymysmerkki, mutta sekin. Tässä on hääpari Johanneksen kirkossa. Menevät naimisiin. No, tämä kuva ehkä kertoo heidän uskonnollisesta vakaumuksesta. He menevät naimisiin kirkossa ja kuuluvat kirkkoon. Se ehkä myös kertoo heidän seksuaalisista suuntautumisista. Ja tämähän on se toinen pointti. Ajatellaan usein, että nämä ikään kuin arkaluontoiset tiedot koskevat vain ikään kuin marginaaliryhmiä, mutta sehän koskee meitä kaikkia. Se arkaluontoinen tieto ei ole pelkästään se, että kuulun pienen vähemmistöön, vaan myös se, että kuulun enemmistöön, voi myöskin olla arkaluontoinen. Tämän osalta opetus- ja kulttuuriministeriöhän on ehdottanut tässä, että otettaisiin tähän joko kansalliseen lainsäädäntöön tai edes erillislainsäädäntö, joka mahdollistaisi isojen asiakirjakokonaisuuksien, kuten valokuva-arkistojen avaamista nettiin ilman erillistä suostumusta, vaikka niissä olisi jopa arkaluontoista tietoa, jos se on perusteltavissa koko kokoelman osalta sen takia, että tietojen saaminen on vaikeaa, ne on historiallisesti tärkeää ja niin edelleen. Siellä on erinäisiä edellytyksiä. Mun mielestä tällainenkin lakipykälä, sekin on, sitäkin tarvitaan. Eli yhteenvetona, jos mennään tähän lainsäädännön tarpeeseen, käsittelyperusto, siihen tarvitaan lainsäädäntö, se on ehkä tulossa. Erityistieto, henkilötietoryhmiä koskevaa käsittelyä, siinä tarvitaan ehdottomasti lainsäädäntöä. Sitten on nämä poikkeukset, siltä osin tarvitaan lainsäädäntöä.
Sitten on kysymys tästä arkistojen henkilötiedot netissä ja paljon yleisemminkin ehkä siitä, että miten asiakkaille voidaan ja millä perusteella asiakkaille voidaan antaa henkilötietoja, niin sekin ainakin osittain tietää lainsäädäntöä. Näin. Kiitoksia. Oliko tässä vaiheessa kysymyksiä vai mennäänkö aiheesta? Minulla oli kysymystä mieleen. Minulla oli tässä tosiaan vastuuta, mutta olisi kiva tietää, että jos esimerkiksi edellisrahoittama tutkija kerää aineistoa vaikka haastattelemalla ja sitten siihen pyytään tietosuoja-asetuksen vastaan suostumuksen tutkimukseen. Ja jos siinä on erikseen kohta, että jos se tutkittava saa valita, että annan suostumuksen, että tämä haastattelu saadaan myös arkistoida Svenskari-tehtäviin. Kyllä. Sitten se pitäisi käsittelyperusteella suostuksessa aina, niin jos siinä olisikin, että tietosuoja vain perusteella siihen artistointiin, niin menisikö se sitten sillä tavalla, että sitten ne rekisteröidyn oikeudet siihen arkistoituun haastatteluun määräytyisi sen tietosuojalain niin kuin tämän arkistoperusteen nojalla, mitä tähän Akkulan esittelemän, jolloin niin kuin ne oikeudet on paljon rajatummat kuin suhteessa siihen tutkimukseen. Onko ne paljon rajoittumia? Mä en ole ihan varma, että onko ne niin, rajoitukset on niin hirveän paljon rajoittumia. Se on mielestäni mielenkiintoinen asia. Se on mielenkiintoinen asia. Tämä oli itse asiassa kolmas kertaa, kun Akkulakin mainitsi, että nyt suostumusta ei saisi käyttää niin ensisijaisena käyttöön. Mä tavallaan ymmärrän häntä. Mun mielestä jos meillä on lainmukainen peruste, joka ei edellytä suostumusta, niin pitää olla aika varovainen sen suostumuksen käytössä, ettei jouduta ongelmiin. Ja tavallaan se, mitä mä oon miettinyt tätä asiaa, mehän tämän johdosta, nyt tämän asetuksen johdosta mietitään meidän suostumustekstiä, että pitäisikö siihen lisätä ikään kuin tällainen vastuuvapautus, että tällä suostumuksella arkisto ei kumminkaan rajaa niin kuin lainmukaisia oikeuksia, me ei luovuteta niitä oikeuksia, mitä meillä olisi ilman suostumusta. Joku tämän tyyppinen lausuma olisi ehkä hyvä. Se voi pedagogisesti olla vähän vaikea tietysti myydä jollekin, joka antaa näitä suostumuksia. Annat nyt suostumuksen, mutta me ei välttämättä välitetä sun suostumuksesta kumminkaan. Mutta tämä on just näin. Kiitos.